Seuraavan tekstin on kirjoittanut henkilö, joka kenties on lähimpää nähnyt Rakennuttajatoimisto Valvontakonsultit Oyn kehityksen ajan hengessä. Olen ajatellut aikaa ja sitä, miten monella lailla sitä mitataan. Aikaa. Se kuluu ja kuitenkin tulee koko ajan lisää. Tämä tänä päivänä tästä kohtaa. Me joko muutumme mukana tai jämähdämme johonkin kohtaan aikajanassa. Joskus joku käytti hyvin sanontaa aikakapeikko. Se kuulosti ensi kerran kuultuna aika hyvälle, vähemmän stressaavalle ja pakottavalle. Jotkut ihmiset ajan kanssa kivettyvät, jotkut kristallisoituvat. Sama käy tai voi käydä yrityksellekin. Joku yritys kivettyy paikalleen, ei kehity, ei pysy ajassa. Taustalta katsottuna ja kuultuna teidän yrityksenne on muuttunut, kehittynyt ajan vaatimuksissa niin, että se on kristallisoitunut lähes timantiksi. Ja kehitys jatkuu. Sukupolvessa voi yhden miehen unelma kasvaa suuremmaksi kuin yksi mies osaa kuvitella. Se vaatii aikaa ja ajan apuna uskallusta tarttua siihen kaikkeen, mitä ajan hermolla on. Siihen ei yksin pysty. Yhdessä pystyy. Teitä valvontakonsultteja on nyt siellä yhdessä pystymään kunnioitettava määrä. Ja jokaisella on aikaa. Rakennuttajatoimisto Valvontakonsultit Oy.